Joo, tässä taas. Davosin talouskokous on taas siellä paikan päällä. Ja kuulemma prostituutiopalvelut on hyvin työllistettyjä tässä vaiheessa. Voitte tarkistaa, aika mielenkiintoinen. Mutta kumminkin, tässä on nyt pienempi uutinen siitä, miten Davosissa tällaiset superrikkaat, yli 250 superrikasta sanoo talouskokoukselle, että verottakaa meitä enemmän. Eli tässä sanoo, että jos kasvavaan taloudelliseen epätasa-arvoon ei puututa, seuraukset yhteiskunnille ovat katastrofaaliset. Ja onhan tämä totta sinänsä. Jos epätasa-arvo tulee pahaksi, niin hommasta tulee vähän sekavaa sinänsä. Historiassa on monta esimerkkiä, miten hommasta on tullut hemmetin sotkusta sinänsä. Sellaiseen mennään ihan kansanmurha, nälänhätä, valtion romahdustasolle sinänsä. Se on oikeasti tapahtumassa. Mutta mä katsoin tässä ihan mielenkiintoista sinänsä, että jos nämä oikeasti uskoo tähän, ei valtion tarvitse verottaa tai verottajan tai muiden vastaavien tätä tehdä. Aina voi lahjoittaa hyvän tekeväisyyden. Sitten mä huvikseen vilkasin, mitä tässä oli. Tässä ainakin Ylen jutussa oli sinänsä, että tällaisesta tämän johto, mikä on Patriotic Millionaires-niminen yhteenliittymä, tässä on allekirjoittaneiden joukossa on Disney-yhtiön perijä, Yhdysvaltain rikkaimpiin kuuluva Rockefeller-suvun jäsen ja skottinäyttelijä. Taiteilija ja ne, jotka on perinyt, on tässä tämän omaisuuden. Niin. Kuinka paljon superrikkaita oikeasti on? Että 250 ei taida olla niitä, vaikka niitä on jonkin verran sinänsä. Esimerkiksi en tiedä Elon Muskia tai muita vastaavaa, Jeff Bezosia tai muita vastaavia ei tainnut näkyä tällä listalla. No tietysti voi jaa mua korjatakin tässä vaiheessa. Mutta kun sanoin, tässä ne sanoo, että valtio pitäisi verottaa ne. Voidaan olettaa, että näillä on vähän, kun tämä on perijöitä ja näyttelijöitä ja muille, että ne kannattaa vähän, että sosialismia ja muita vastaavaa, että hallinto vähän jakaisi rahaa sinänsä. Ne voisi sanoa, jos voinut sanoa yhteenliittymä ne, jotka allekirjoitetaan. Hei, me lahjoitetaan tämän ja tämän verran rahoja näihin ja näihin niin kuin ihmiskuntaa auttavia tapauksia ja muita vastaavia. Jos voinut sen sanoa. Hei, ne voisi tehdä se. Voisi sanoa tällaiset, että hei, ennen kuin te verotatte meitä, tai kunnes tämä verotus alkaa, me lahjoitetaan näihin hyvän tekeväisyyshankkeisiin ja muihin. Ja varmasti nämä olisivat ihan tyytyväisiä, nämä hyvän tekeväisyys, jotka oikeasti pyrkii auttamaan ihmisiä ja muita vastaavaa, niin ne olisivat tekemässä sitä. Olisi varmasti tyytyväisiä. Mutta ei tainnut kukaan niin sanoa. Tietysti voihan tässä parin päivän aikana tulla tarkennus, että hei, me lahjoitetaan miljoonia, satoja miljoonia, jopa miljardeja näihin tiettyihin asioihin, jotka parantaa ihmiskunnan tilannetta sinänsä. Mutta me vähän epäilettiin niin tapaa. Esimerkiksi nälänhätä, niin kuin Jemenissä tai muissa vastaava. Ongelma on se, että siellä taistellaan niin rajusti ja ne, jotka taistelee, haluaa määrätä, kuka saa sen ruoan sinne, kun se tuodaan sinne alueelle. Katso vaikka Gazan tilanne, Hamas ampuu rynnäkkökiväärillä, kun ruokakuljetus tulee, että se saa ne itselleen ja itse pystyy päättämään, kenelle jaetaan. Ja se on tässä viimeisimmässä konfliktissa. Muitakin löytyy sinänsä. Eli tämä pikku julistus tässä, mikä oli tässä superrikkaista osa, niin kuin sanoin, osa on vaan perinnön rahassa, ei kerää sitä tai muita vastaavaa. Eli hieno juttu ja hienosti tekee. Mutta ne voi lahjoittaa itse sitä. Jos ne ei tee sitä, ne vaan haluaa, että valtion roolia ynnä muita kasvatetaan, että verotusta voidaan kasvattaa. Se kannattaa muistaa. Aina kun joku rikas menee sanomaan, että hei, valtio voisi verottaa meitä enemmän, niin voit lisätä siihen sitten yksinkertaisesti. Siihen asti, kunnes niin tapahtuu, voit tietenkin lahjoittaa sen saman summan, mikä katsot oikeudelliseksi verotukseksi. Ja voit valita vielä hyvän tekeväisyyskohteen, johon haluat. Suomessa vaikka Veikko Hurstin hyvän tekeväisyyttä tai muita vastaavaa tämmöisiä. Tässä kaikki. Jatko.